Ihan siis nää maisemat on kyllä ihan huikeet. Ja mä löysin tämmösen paikan, missä ei oo ketään muita. Täällä on tosi rauhallista. Kyllä tänne kuuluu toi sutlepussin ääni kyllä vähäsen, mutta sitten mä tein tossa äsken tuossa reunalla niin päällä seisonnan. Ja siis katoin tietenkin silleen, että niinku, vaikka mitä tapahtuisi, niin mä en vois tippua tonne. Eikä mitään vois niinku tapahtua. Mutta silti, kun sä näet niinku pelkästään ton tavallaan ton kanjonin ja oot niinku pää alaspäin, niin hitto, että kyllä niinku pelotti. Ei mennä niinku saada tiedäkö jalkoja ylös. Meinas vaan niinku jäätyä. Että ei uskalla tehdä sitä. Vaikka niinku järki sanoo koko ajan, että siis mitä hittoa, ei ole mahdollista, että tapahtuu mitään. Niin ei meidän uskaltaa kyllä. Mut sit kun sen teki, oi että mikä fiilis! Ihan niinku, en mä tiedä. Kuinka sekaisin voikin mennä? Kun itsensä ylittää niinku tavallaan, vaikka siinä ei ollut mitään niinku, tiedätkö. Mut silti se mieli tekee semmosia kepposia, että ihan niinku siinä olisi jotain vaaraa ja että nyt mä tipun tonne kanjoniin ja se on siinä. Niin oli kyllä niin hyvä fiilis, kun teki sen. Köpö Grand Canyonilla. Polvet menee vähän semmoisiksi muusiksi, kun menee tähän reunaan. Se kyllä tässä videossa näytä yhtään mennyt isolta tikutukset. Ottaa ihan tarpeeksi sanoa. Ilman siipiä ei tarvitse tuosta hyppäämistä. Mä jatkan mun aamuköpöttelyä. Pusui, musuille, mau!